Mä oon nyt tosiaan Alicantes ja mä ajattelin lähteä vähän tonne keskustaan shoppailee, niinku meikkejä ja sellaista. Nyt me mennään tuolla ratikalla, joka on tämmönen ihanaan oranssi. Sillä pääsee keskustaan. Itse asiassa tää menee ehkä käy. Mä oon niinku aika hyvin ruskettunutkin täällä. Oho, mitä nyt tapahtuu? Ai, tää kääntyy. Ai niin tosiaan mä unohdin sanoa, että mulla on nyt maitei. Oho, nyt mä menin johonkin tonneliin. Me jäädään seuraavalla pois. Me ollaan nyt keskustassa. Oi, meidän piti just turvata tällaisesta jutusta ja yksi ei meinannut päästä. Ihanaa lopultakin maan päällä. Niin tosiaan me ollaan nyt menossa tonne shoppailemaan tuohon ostoskeskukseen. Se on ihan tossa sen nimen Plaza Mar.